No niin, tässä vähän tarkastellaan tätä kameran kuvaa ja näin, ja vähän on vino, mutta ei se mitään. Vinohan tässä on kaikki muukin. Eli nyt tässä lähtee niin kuin Karevision seitsemäs lähetys. Ja tässä lähetyksessä mä tarkastelen lähinnä nyt kunnanhallituksen kokouksen päätöslistaa. Hallituksen kokous pidettiin 11.9. 16.30, 17.50. Kunnan virastolla, ja meitä siellä oli edustamassa Esko. Esko oli edustamassa siellä meitä sitoutumattomien edustajana. Minä siis en ollut, ja nyt tässä vaan katselen näitä päätöksiä sitten ihan omalta kannaltani, mitä minä ajattelen. En nyt en edusta ryhmää, vaan edustan näissä ajatuksissa siis itseäni. No niin, tää nyt on nämä perusasiat, ensin nämä pöytäkirjan tarkistajat ja muut, ja sitten ensimmäinen pykälä on kunnanhallituksen edustanimeäminen liikenneturvallisuusryhmään valtuustokaudeksi 17.21. Me nyt tästä puhuttiin Eskon kanssa alkuun, ja mä ajattelin, että jos siellä nyt tulee sitten ehdotettavaksi joku, niin meilläkin sitten oma ehdokas oli. Mutta täällä nyt nähtävästi tämä oli valmis ehdotus, sitä tässä ehdotuksessa ole, mutta että oli valmis henkilö, eli Mika Järvinen siihen on valittu. No, ei mitään vastaa kyllä tuohon. Että siinä mielessä ihan hyvä valinta. Kirkonkylän satama poistuvan laiturin käyttö. Eli Kirkonkylä tuossa satamassa on semmoinen laituri, joka on siinä hyvin lähellä noita lokkien asumaseutuja. Sillä ei paljon ole käyttöä. Saattaa osin johtua siitäkin, että lokit sitten roskaa veneitä, jos siihen jättäisi. Ja nyt sitä sitten on ajateltu Tehin Pursiseura ja Lahden Järvipelastajat. Tuohon Hietasaaren rajanaapureina olisi, ja ne haluaisi vähän nyt tähän tukikohdan käyttöön sitten tämän laiturin, ja siinä sitten myös poliisi käyttää tätä aina silloin tällöin. Saattaisi käyttää tätä laituria, ja näin se sitten siirretään tuosta noin sinne. Hetkinen, katsotaanpa minne siirretään. Kunnanhallitus hyväksyy Kirkonkylän sataman laiturin numero 3 siirtämisen pois satamasta ja sen luovuttamista Tehin Pursiseura ry ja Lahden Järvipelastajat ry:n esittämään tarkoitukseen. Luovutus on vastikkeeton. Luovutuksen saajat siirtävät ja kunnostavat laiturin omalla kustannuksellaan. No, tämäkin on ihan hyväksytty yksimielisesti, ja eipä tässä ole mullakaan sanan sijaa, että tämä nyt menee kyllä ihan hyvään tarkoitukseen. Ja kun ei sillä nyt kerran kaikkiaan niin ollut hirveästi käyttöä, niin ihan hyvä, että sille tulee nyt sitten käyttö. Ja molemmat nämä yhdistykset sekä tietysti poliisikin tekee, pelastuslaitos tekevät ihan järjellistä työtä, että siinä mielessä on hyvä tukea näitä kyllä tämmöisellä. No, sitten on Lahti Region toiminnan rahoittaminen 2018, ja mulla ei hirveän selkeää kuvaa ole tästä Lahti Region toiminnasta. 6 € asukasta kohti per vuodessa olisi tämä, eli se olisi noin 24 000 € vuodessa olisi tämä Sysmän osuus tästä Lahti Region rahoituksesta, ja tämä on tämmöinen tiedotus- ja yhteistoimintasysteemi, johon kuuluu tämä päijäthämäläisiä kuntia, ja nyt siellä on sitten Hollolla ja Lahtikin on vähän sanoutunut irti, ja tätä on nyt sitten käsitelty, ja Lahti on nyt sitten kuitenkin lupautunut vielä vuodeksi tätä
Lahden kaupungin tavoitteena on, että kuntien tiivis yhteistyö toimintojen yhteinen organisointi jatkuu maakunnan elinkeinotoimessa matkailun edistämisessä ja markkinoinnissa myös vuoden 18 jälkeen, eli 18 sitten olisi vielä Lahti mukana. Lahti on aina epävirallisesti esittänyt, että olisi tässä mukana. Mutta mun mielestä nyt, eihän tämä nyt mikään hirveä summa Sysmällekään ole, mutta kyllä kuitenkin pitäisi ehkä nyt selvittää, että no niin kuin jatkossa, että mikä tämä oikeasti on tämän summan, mitä sillä oikeasti saadaan sillä 24 tonnilla, että onko siitä nyt sitten hyötyä vai onko sekin vaan sitten ihan, kun nyt tietysti Lahden rinnalla kun ollaan, niin ei Lahti kyllä oikeasti ajattele näitä syrjäseutuja, jotain Sysmää ja muuta vastaavaa, vaan kyllä se niin kuin pelaa omaa pussia sen, minkä ehtii ihan kaikessa. Että kyllä meidän täytyy itse ajatella tässä asiassa tätä omaa hyväämme, ei Lahti sitä meille tuo. Että tässä mielessä meidän pitää tarkastella näitä pieniä puroja, joista sitten ajan kanssa koostuu iso virta, että täällä on yksi pieni puro 24 000 euroa, mutta että kannattaa miettiä ihan tarkkaan. Kunnanjohtaja on ehdottanut tässä, että Sysmäkunta sitoutuu tähän rahoittamiseen 2018 ajan sopimuksen mukaan ja osallistuu toiminnan linjauksista käyttävään neuvotteluun ja sopimiseen rahoituksen osallistuvien kuntien kesken lokan marraskuun aikana. Jatkoselvityksiin osallistutaan. Eli tässä nyt ei ole sitouduttu muuta kuin tähän selvityksiin. Ja tämä on mun mielestä ihan hyvä päätös, että on syytä selvittää, mitä nimenomaan meidän kuntamme tästä tulisi hyötymään ja kannattaako siinä olla mukana. No Sysmän yrittäjätäry on ehdottanut kunnanhallitukselle, että hyvien ihmisten torille tehtäisiin tai jonkinlainen yhtenäinen toripaikkajako ja sitä kautta sitten torikartta. Ja taas näissä isoissa juhlissa taas tärkeät, siellä on sitten isoissa juhlissa erilaisten huhutietojen mukaan niin vähän niin kuin käyty polemiikkia siitä, että kuka torikauppias saa missäkin olla ja mikä on se raja, osaston raja ja näin. Näitä nyt on tää hulluin lauantai, uotinpäivät, kirjakyläpäivät ja niin edelleen. Että tuskin tuossa nyt sitten tavallisena toripäivänä sen isompia ongelmia on. Mutta nämä isot juhlat nyt olisi sitten semmoisia, joissa olisi. Ja yrittäjäyhdistys ehdottaa, että kunta olisi tässä aktiivinen, kutsuisi koolle kaikki isompien markkinoiden järjestäjätahot ja sitten siellä porukalla sovittaisiin kunnan kanssa, minkälainen torijako, toripaikka, kartta palvelisi hyvin kaikkia osapuolia. Yrittäjäyhdistys toivoo kunnan ottavan vastuun hankkeen etenemisestä. Eli tämä nyt ei ole mikään siis sellainen hanke, vaan tämä on ihan tällainen yksittäinen toimenpide. Ja tämä nyt varmasti olisi ihan hyvä. Kunnanjohtajan ehdotus oli, että kunnanhallitus antaa matkalla Raija Hännisen tehtäväksi kutsua koolle yhteisen neuvonpiteen suunnittelun torikäyttöön. Toritapahtumien keskeiset tahot. Kunnan tekninen toimija maankäytön suunnittelija osallistuvat suunnitelman laadintaan ja tekninen toimi toteuttaa erikseen hyväksytyn suunnitelman. Ja tämäkin yksin mielestä on hyväksytty. Uskoisin kyllä, että tämä niin kuin selkiyttää sitten just nimenomaan näitä isojen juhlien aikaa, mutta että tietysti toiveena olisi, että tämmöisen normaali toripäivänä jatkuisi tämä ihan normaali käytäntö, mikä meillä on ollut tähänkin asti. No sitten sitoutumattomien Esko Bruun on jättänyt 7.9. kunnanhallitukselle esityksen sodissa 39-44 kaatuneiden Sysmän kansa- ja yhteiskouluoppilaiden muistolaatojen sijoittamisesta yhtenäiskoulun piha-alueelle. Tämähän on ilman muuta. Tästä nyt ei ollut etukäteen mitään puhetta, mutta tämä tuli mulle vähän niin kuin silleen yllätyksenä.
Tämä ei se mitään ihan hyvä ehdotus ja yllätyksiä aina saa olla, että se pitää mielen virkeänä, kun tulee yllätyksiä. Ja tässä sitten kunnanjohtaja on ehdottanut, kunnanhallitus antaa yhtenäiskoulun johdolle maankäytön suunnittelijan yhdessä tehtäväksi suunnitella nimilaatujen sijoittamisen koulun piha-alueelle suunnitelman pohjalta teknisen toimen toteutettavaksi. Ja tuossa nyt se lipputangon viereen joku iso kivi ja siihen sijoitettava muistolaatat, niin olisi minun mielestä sellainen hyvä paikka, että sitä mä nyt ehdottaisin. Tai ehdotan. Siitä näkyy siihen tielläkin sitten ihan mukavasti. No, sitten täällä tulee tällainen oikein iso asia, vanhainkodin tarjoaminen myyntiin. Ja tämä nyt on, tämä alkuperäinen ehdotus oli, että olisi kuukausaikaa, eli 30.10. määräaikaan asti laitettaisiin vanhainkoti myyntiin. Ja kohde myydään tarjousten perusteella, ostaja sitoutuu vastaamaan kohteen kaikista kuluista, myös vanhan osan mahdollisesta purkamiskuluista. Maapohja jää kunnalle, kunta sitoutuu edullisen maapohjan vuokrahintaan. Sitten se on hyvä kohta, kunta maksaa provision toimijalle, joka löytää kohteelle ostajan. Se on muistaakseni 5 000 se. Plus 20% alvioon. Kunta maksaa 5 000 € plus 20% provision toimijalle, joka löytää kohteelle ostajan. Eli jos 100 000 saa myytyä, saa 5 000 plus 20 000. Jep. No, tämä on kannattava. Nyt kannattaa ruveta etsiä ostajaa tuossa päätöksessä. Mutta nyt tässä noin yleisesti tässä vanhainkodin myynnissä, niin että annetaan niin kuin, no onneksi siellä kokouksessa nyt saatiin, että se on vasta niin kuin marraskuun loppuun mennessä sitten Joo, kunnanhallitus päättää, että 30.11. marraskuun loppuun mennessä. 2 kuukautta nyt on aikaa etsiä, mutta tästä mä nyt sanoisin näin, että tämä olisi pitänyt kyllä tulla ihan kesällä jo esille tämä näin, että ei tässä nyt oikeasti. Tässä on nyt vähän niin kuin edetty sillä lailla, että nyt on lyöty vähän niin kuin liian nopeasti tämä myynti tähän pöytään, että kuukaudessa. Mä sanoisin ihan on omaa kokemuksia perustuen, että talonmyynti tällä hetkellä, niin se on aika rajalliset markkinat Suomessa. Ja tämmöisen talon niin kuin vaikka ilmaiseksi vastaanottaminen, jossa sitten kulut, lämmityskulut ja muut vastaavat napsataan heti päälle ja näin. Niin, ja kun ajattelee, että Sysmässä on tuo virastotalo ja pari muutakin taloa, jotka on vajaa käytöllä. Täällä itsekin on todettu jo tässä näin, että näitä on aika paljon näitä purettavia kohteita nyt täällä näin, niin niin tämä niin tämmöisen ison rakennuksen myynti, niin niitä ei ole jonossa tuossa Sysmän rajalla tulemassa tänne ostamaan vanhaan kotiin. Et tässä nyt on vähän hätäilty ja kyllä näkisin nyt niin ja tulen kyllä ehdottamaan, että tätä myyntiaikaa vielä jatkettaisiin, että olisi vähän niin kuin aikaa nyt rakentaa tätä myyntiprosessia. Toinen, mitä tulee ehdottamaan, ja mistä oli puhetta Eskon kanssa, niin oli, että tämä terveyskeskuksen myynti nyt pitäisi ruveta rakentamaan nyt jo se jatkokäyttö miettiä. Nyt tämä purkaminen sitten, niin tämähän maksaa, että se on 100-200 000, että sille välille se asettuu sitten se purkaminen, jos me ruvetaan purkamaan tätä rakennusta, että se on myös arvokasta. Nyt jos joku ostaa sen vaikka 10 000, niin me säästetään se 200 000 purkamiskuluja. Plus sitten ne ylläpitokustannukset. Ne on kuntana. Tämä on niin kuin se idea. Tässä nyt sitten, tässä niin kuin, tämä, mitä me ajateltiin tässä. Me keskusteltiin tästä aika pitkään Eskon kanssa ja me ollaan nyt ruvettu Esko etunenässä ja nyt tämä on sitten takanenässä niin tämmöistä niin kuin ajatusta, että kyllä siinä vanhainkodin talossa siellä on toimiva, hyväksytty keittiö, uusi puoli on ihan kohtuukunnossa,
vanha puoli nyt on huonossa kunnossa, mutta sitä nyt varmasti voisi käyttää varastona sitä vanhaa puolta. Uuteen tilaan olisi mahdollista sellainen pitopalvelu, ravintolatoimintaa, kahvilatoimintaa, hostelitoimintaa. Siellä voisi jopa olla asuntoja saada sitten, palveluasuntoja rakentaa sinne yksityisesti ja niin edelleen, niin edelleen. Kyllä siinä mahdollisuuksia olisi. Se, mitä me nyt Eskon kanssa tuossa eniten ajateltiin, oli semmoinen, että kun täällä nyt meillä on tämä Attendo, joka nyt kehuu aina silloin tällöin, että ostaa lähiruokaa, ja mä en ole kyllä kuullut yhdenkään saaneen myydyksi esimerkiksi täällä Sysmässä. Voi olla, että en ole vaan kuullut, mutta en ole siis oikeasti kuullut yhdenkään saaneen myydyksi Attendolle esimerkiksi perunaakaan. Mutta voi olla, että joku on myyty. Mä epäilen kyllä, että Attendolla on se hintapolitiikka semmoinen, että mieluummin nostaa perunatkin Puolasta kuin Suomesta. Ne on kuitenkin sitten halvempia ne siellä tuotetut perunat. Mutta jos nämä lähituottajat sais yhteistyötä, jos meillä nyt vaikka sanotaan, että sais 20 ihmistä tekemään yhteistyötä ja siihen saataisiin sellainen keskusvarasto siihen vanhalle puolelle ja uudelle puolelle, sitten pitopalvelua ja hostelitoimintaa ja näin päin pois, niin kyllä siitä varmasti saataisiin tällainen selkeästi sysmäläisiä lähituotteita kauppaava keskusvarasto, että se on sellaista niin kuin yritystoimintaa, että siinä pitäisi ottaa sellainen yrittäjämäinen ote sitten, että ja siinä nyt vaadittaisi sellaista yksisysmähenkeä ja yhteistyötä, ja ilman muuta se on vaikeaa, ei se helppo ole, ja siihen joutuu nyt kyllä sitten sijoittaa, mutta jos siihen nyt sanotaan saisi semmoisen isohkon ryhmän toimijoita, osakeyhtiö, keskusvarasto, lähituotetori, niin kyllä se varmaan alkaisi jossain vaiheessa myös tuottaa sitten. Ja sitten se vuokraustoiminta siinä, esimerkiksi just tämän pitopalvelutoiminnan vuokraustoiminta, hostelipalvelun vuokraustoiminta ja mahdollisesti pitopalveluun liittyen sitten palveluasuminen ja näin päin pois, että kyllä tässä. Mutta tämmöisen niin kuin rakentaminen, tämä yritysryppään rakentaminen yhtäkkiä kuukaudessa johonkin vanhainkotiin, niin se on kyllä vähän niin kuin ylimitoitettu vaade. Että kyllä se pitäisi olla vähän enempi aikaa niin kuin rakentaa sitä ja reagoida sitten esimerkiksi tuottajien. Ja nyt kun tässä vielä näyttäisi olevan, että on viljat puimattakin ja saa nähdä, että jääkö puimattakin kyllä tuossa naapurikin viljakaura on aika laossa, että saa näkeä, miten se saa ne sieltä ylös sitten, ne, tai pois sieltä pellolta ne kaurassa. Mutta näkisimme kyllä, että tässä niin kun, jos siis kunta saa hinnalla millä tahansa oikeasti, että sen myytyä, niin siinä sitten kunta kyllä säästää sen purkamiskuluissa sen parisataa tonnia vajaa ehkä ja sitten näissä ylläpitokustannuksissa, mutta se menisi sitten siinä yrittäjien piikki, että siinä pitäisi sitten saada sitä kamaa liikkeelle heti kärkeen, ettei se jäisi sitten ihan tyhjän päälle ja pelkästään vaan sijoituskohteeksi miinusmerkkiseksi. Että on tässä haastetta kyllä. En mä sitä sano, mutta että täällä on nyt mainittu tässä esityksessä ensimmäisessä kerrossa iso keittiö, ruokasali, toimistotila, sauna, osasto, tilat soveltuu pitopalveluyrityksille, ravintolalla, toimistotyöhön, toisessa kerroksessa huoneita omalle WC:lle, omalla WC:llä viherpiha, mikä mahdollistaisi palveluasumisen, hoivakotityyppisen toiminnan tai huonojalkaisten omat asunnot. Kolmannessa kerran huoneita ilman omaa WC:tä, yhteistilaa, takka, kahvitila, yhteiset sosiaalitilat. Huoneiden oman WC:n puute rajoittaa käyttömahdollisuuksia nykyisen lainsäädännön puitteissa, mutta esimerkiksi hostel, jolla on yhteiset WC:tä, pesutilat, tila voisi soveltua. Mutta
siis jos nyt nämä kaikki ottaa huomioon ja sanotaan matkailuyritykset, joita Sysmässäkin on, niin ottaisi tämän huomioon ja järjestäisi vaikka talviretkiä lumikelkka ynnä muita vastaavia metsästysretkiä, ja tämä oli sitten hosteli käytössä tämä tässä näin, siinä olisi sitä majoitustilaa ja näin. Siinä olisi ruokailua, majoitusta ja sitten lähdettäisiin retkille ympäristöön, ja niin tämä voisi kyllä toimia ihan tämmöisenä hyvänä stimulaationa tähän matkailuunkin. Mutta niin kuin sanoin tuossa jo aikaisemmin, niin tässä kyllä vaaditaan yhteistyötä. Ja nopeasti sitten vielä, mutta me kyllä yritetään nyt, kun me niinku tätä juteltiin Eskon kanssa, niin me yritämme, ja käsittääkseni Esko nimenomaan ehdotti tätä niinku määräajan lisäämistä, mutta kyllä me vielä yritetään tuostakin sitä jatkaa sitä määräaikaa, ettei sitä nyt heti ruvettaisi marraskuun lopulla purkamaan. Että kyllä tämä niinku sellainen hedelmällinen, hyvä mahdollisuus olisi yrittämiseen ja nimenomaan matkailuyrittämiseen, hoivayrittämiseen, maaseutuyrittämiseen, lähiruokayrittämiseen. Niin nyt jos me niinku yksittäin myydään, viedään säkki perunoita Attentolle, niin eihän ne sitä osta, mutta jos meillä on 1000 kiloa sitä perunaa, sanotaan, että okei, että meillä on kuorittua perunaa, kuorittua porkkanaa, lanttua ja niin edelleen tässä, 200-300 kiloa aina saatavilla, niin sitten varmasti alkaa mennä. Sittenhän kunta voi tehdä näissä tarjouksissa semmoisia, niin kuin esimerkiksi Porvoon kunta teki, että ne sanoi leivän kohdalla, että me pannaan vaikka leipomo tuohon pystyyn siihen osittain. Ja ruoantuotantosysteemi, niin kunta voi tehdä sellaisen ehdon. Porvoossa ne teki leivän kohdalla sellaisen ehdon, että leivän pitää olla uunista otettuna 2 tunnin päästä tarjolla tietyssä paikassa. No se sulki kaikki nämä isot vatserit ja muut vastaavat pois, ja silloin paikalliset sai tätä ruokaa. Mutta se vaatisi niin kuin kunnaltakin sitten vähän niin kuin sitä vastaantuloa. Ja tässäkin kohtaan, että kunnan pitäisi olla aktiivisena mukana. Että kysehän on tässä, jos tähän nyt saadaan semmoinen yrittäjäsysteemi, jos on 20-30 yrittäjää, mun mielestä siinä pitäisi olla sen verran, ja osakeyhtiö pitäisi siitä muodostaa mahdollisesti, niin kyllä kunnan nyt pitäisi olla tässä sitten mukana ihan ehdottomasti, koska tämä toiminta, sitten jos tähän saadaan toimintaa, niin se olisi sitä oikeaa toimintaa, eikä paperin pyörittämistä ja paperisaastan lisäämistä, mihin kohtaan sitten seuraavassa pykälässä kyllä puutu. Tätä mä pitäisin nyt sellaisena tämän hetken ehdottomasti parhaimpana mahdollisuutena. Mä oon jo sen verran vanha ja tyhmä ja tiedä liikeasioista yhtään mitään, niin kuin paljon muustakaan tiedä mitään, mutta että liikeasioista kaikkein vähän, ja mä varmaan saisi alkoholistille myytyä viinapullon rapulla aamuna 1.5 hintaa. Että mulle tää ei sovi, mutta näkisin kyllä semmosen jutun tässä, että semmonen, joka nyt on liike-elämässä ollut mukana ja yhtään näistä ymmärtää, niin tää olisi sellainen mahdollisuus ehdottomasti, joka kannattaa tarkistaa ja ruveta pohtimaan. Ja tätä me nyt yritämme, tai niin kuin sitoutumattomat yrittää hankkia niin kuin tänne ja tarjota nyt tätä pohtia eri näkökulmista tätä mahdollisuutta, ja yritämme myös sitten pidentää aikaa, jos siinä alkaa jotain tapahtua. No niin, ja mielellään nyt sitten, jos otatte Eskoon vaikka yhteyttä, jos tältä tuntuu, ja sitten tuonne kuntaan päin tietysti yhteyksiä kunnanjohtajaa ja näin päin pois, että on niin kuin mielenkiintoa, niin kerätään sellaista ryhmää sitten ja ruvetaan asiaa pohtimaan, käydään tutustumassa siihen ja mietitään, että mitä kaikkea olisi ja mikä se rahoitusmahdollisuus olisi ja paljon se ja rahaa ja minkälainen yritysmuoto ja näin. Niin. Kyllä tämän tietopuolella tietysti minäkin jotain nyt sitten kuitenkin tiedän näistä, mutta niin kuin sanoin, niin tämä myyntipuoli on mulle kyllä ihan hepreää. Niin kuin yksi kaveri sanoi joskus aikanaan nuorena, että hän osaa kaikkia maailman kieliä paitsi hepreää, ja sitten toinen sanoi, että tuskin uskon, että
sanoppa nyt esimerkiksi vaikka, että hyvää päivää italiaksi, niin tämä toinen sanoi, että joo, se on minulle hebreä. No mulle on tämä myyntihomma kyllä ihan hebreä. Sitten on tämä elämystaloushankkeja. Tämä on taas niitä hankkeita hankkeiden takia, jossa tuotetaan sitten ihan järkyttävä määrä paperia ja jengi istuu jossain ja pohtii sitten jotain hienoja juttuja ja joku käy tutustumassa ympäri Eurooppaa sitten jossain ja mitään ei tapahdu itse asiassa sitten. Mä oon parissa hankkeessa ollut mukana ja tämä 4H-elokuvahanke, niin se oli sitten näistä niin kuin sellainen onnistuneen hanke. Mä tiedän, missä kohtaa se nyt on, koska se olisi pitänyt uudistaa sitten se elokuvahanke. Elokuvahankehan lähti siitä, että hankittiin sitten oikein kunnon vehkeet tuonne 4H:lle. Ja siihen aikaan oli sitten muistaakseni 8 eri tapaa niin kuin rakentaa elokuva, 8 erilaista ohjelmaa ja me valkattiin siinä sitten väärä ohjelma tietysti, että 5-6 vuoden päästä sitten oli karissu juuri esimerkiksi tämä ohjelma sitten jatkokehittelystä, mikä meillä siellä oli siellä 4H:ssa, kuin sitten myös muutamia muita ja en tiedä onko sitä sitten kyetty enää päivittämään, kun se hanke loppui ja mä muistan, me tehtiin sitten sellaiset niin kuin elokuvajuhlat. Meillä oli lyhyt elokuvafestivaali täällä Sysmässä ja meille tuli Saksasta ja Italiasta saakka tuli lyhyt elokuvia ja melkeinpä kaikki Suomen elokuva opettavat laitokset, oppilaat lähetti tänne töitä ja Teemu Nikki oli kavereittensa kanssa Pösö ja muista kuka se toinen oli sitten, niin oli täällä tuomarina ja näin. Et se oli niin kuin se oli kyllä niin kuin onnistunut se elokuvajuttu ja Matti Mikkonen, joka nykyään tekee Dudesoneita Rapids-filmillä ja Markku Kirves, jolla on oma systeeminsä ja muistaakseni Janne Vanhanenkin vielä, joka nyt tänä syksynä valmistui elokuva ohjaajaksi, niin näillä vehkeillä ne aloitteli pojat tätä hommaa ja Jarmo Kiurukin taisi olla siellä mukana, mikäli oikein muista Jarmo Kiuru nyt on kuvaajana ja näin päin pois. Tämä nyt oli semmoinen hyvä, mutta en tiedä nyt sitten enää, että mitä se toimi. Nyt on ollut sen verran. Mutta sitten nämä muut projektit, että näillä on ollut, missä on mukana ollut näissä hankkeissa, että ne on semmoisia lyhytaikaisia ja näin. Ja sitten kun se sitten juuri saadaan käyntiin, niin sitten se loppuu. Ja sitten kun on totuttu siihen, että joku hanke hoitaa jotain asioita, sitten ei yhtäkkiä hoidakaan, niin ei ole ehditty luomaan tai osattu luoda sellaista rakennetta, joka sitten jatkuisi. Ja mä epäilen, että tässä on nyt vähän sama juttu, että tulee tuloillaan. Sitten tämmöinen kuin historian tuotteistaminen oli hankekriteerien mukainen vetonaula maakunnassa. Joo, Sysmän historian tuotteistaminen. Tämä on nyt just sitä paperi roinaa sitten, että niin kuin mieluummin näkisin, että nämäkin rahat nyt sijoitettaisiin tähän, vaikka tähän vanhainkodin tuottavaan toimintaan, että saataisiin siellä tuottava toiminta käyntiin. No täällä on tällä talustavasta keskustelussa mobiilipeli, Sysmän tarina, Kivikauden ruokakulttuurissa. No näitä nyt on tehty vähän kuin paljon, että en mä nyt oikein osa no, ehkä mä oon liian negatiivinen tässä, näin voi olla. No joo, ja kunnanhallitus hyväksyi ehdottomasti tänne, että oma rahoitusosuus 24-36 osoitetaan elinvoimatyövoiman määrärahoista. No tää on nyt nähtävä sitten sille, että Sysmän tapauksessa hankkeen koko olisi luontevaa olla yhden kokonaisen projektikoordinaattorin 80 000-102 000 euron kokoinen, jolloin oma vastuu olisi 24-36 tonnia. Eli että jos me sijoitetaan 24 tonnia, me saadaan 80 tonnia rahaa. Eli tässä mielessä tämä nyt tietysti on, että me saadaan sitten jostain
yhteisistä rahoista nekin on pois. En mä toki sitäkään osaa sanoa sitten, että onko se järjellistä. Mutta tässähän mä nyt ehdottelin muutama vuosi sitten, kun oli tämä Viikinkikylä ajatus, että kun mä oon ollut mukana, niin kun mä oon moneen kertaan kehuskellut, mutta ollut kuitenkin mukana nyt Imatra Big Band -festivaalin siellä Lähössä, jossa niin kun oli Imatra Big Band ja sitten oli Helsingistä tuli yksi Big Band. Se oli se alku, mistä lähdettiin. Sitten oli Herman Kare kansainvälinen painiturnaus, joka tällä hetkellä on maailman vanhin jatkuvasti samalla paikkakunnalla järjestetty kansainvälinen painiturnaus. Se 80-luvulla joskus, niin se lähtökohta oli se, että Ruotsista tuli. Sinne oli muuttanut kotkalaisia kavereita, kun mäkin olen Kotkassa paininut KPMS. Kotkalaisia kavereita ja niille soitettiin sinne Tukholmaan, että tuletteko tänne painimaan, niin saadaan kansainväliseksi tämä turnaus. Ja siitä se lähti ja nyt siellä on sellainen 10-20 maata joka vuosi osallistuu siihen edelleenkin. Et se kyllä se niin pienestä lähtee sitten, että se vaatii vaan sellaista rohkeutta tehdä työtä vuosi toisensa jälkeen. Et kyllä se sieltä sitten kantaa hedelmää. Nyt tämä Viikinkikylä, ja mä ehdotin silloin, että ruvetaan järjestää viikinkien maailmanmestaruuskilpailut Ninja Warrior-tyyppisesti tuossa noin. Esimerkiksi tässä nyt mun nykyisen asunnon tämän entisen Syslonin talon ja koulun takana, niin siinä on hyvä kenttä, niin siinä voisi järjestää ratsastusjousia, mutta keihääheittoina muita vastaavia kamppailulajeihin liittyviä voimamies-viikinki-kisoja yhdistettäisiin. Ja tuotteistaisi tämä kisa, oltaisiin tuotteistettu. Kun nyt me saataisiin suhteellisella varmuudella tuolta Valko-Venäjältä, Ukrainasta, Puola, Latvia, Liettua, Viro, Venäjä, Ruotsi, Norja, Tanska. Saataisiin kilpailla, koska ne on niitä viikinkialueita. Joku Kiova, muut vastaavat. Nämä on viikinkien perustamia itse. Noukoruot on niin viikinkien perustama kaupunki. Että kyllähän me sieltä saataisiin. Sitten jos menee vaikka Pietari ja kävelee siellä vähän aikaa, niin kerrankin me käveltiin siellä yhtäkkiä, katsottiin, oho, täällä on seppiä, koko katu täynnä seppää ja muuta vastaavaa. Mitä ne teki? Ne tako viikinkin varusteita siellä. Joo. No Englannista saakka, sehän on viikinkien vallottava, normannit oli viikinkejä aikanaan. Tähän saa kansainvälinen systeemi, että hyvässä lykyssä meillä olisi kohta 1000 kilpailijaa tuossa kentällä ja joutaisi pitää 5-6 eri karsinat jossain tuolla ympäri maailmaa, mutta että ei tämä nyt kelvannut oikein sysmäläisille. Mutta ehdotaan edelleenkin, että tuossa nyt olisi, siinä olisi oikein tuotteista, mutta se pitää vaan rykästä käyntiin. Että 24 tonnia se pitäisi lyödä kiinni siihen toimintaan, eikä siihen paperinpyöritykseen. Tämä paperinpyöritys, vaikka sillä nyt saadaan rahaa hetkellisesti se 80 tonnia tähän lisää, niin se on vaan se 80 tonnia. Mutta jos meillä on viikinkien maailmanmestaruuskisat, joka vuosi tulee 1000 kilpailijaa, niin se on joka vuosi. Se nyt laskee sitten, se on se 200-300 euroa per kilpailija, kun tänne tulee, plus katsojat sitten. Se nyt kertoo sellaisella satasella sitten sen määrän. Niin se on joka vuosi tuli sitten tähän näin. No joo. Ja nyt kun on siis nämä kaksi lähtöä nähnyt, näitä isojen juhlien lähdöt nähnyt. Nykyään mä en ole kummassakaan niin sille sanottavasti mukana. Molemmissa oli jonkin verran olen ollut alussa mukana ja sitten siellä keskivaiheellakin jonkin verran mukana, mutta että nyt tällä hetkellä en ole kummassakaan mukana. Mutta nythän on isoja juhlia molemmat. Tai jos ajatellaan Nordic Fitness Expo tuossa noin. Tällä hetkellä Pohjois-Euroopan suurimmat fitnessmarkkinat. Mistä lähti liikkeelle? Ja siitä käy parikymmentä vuotta, kun KP Orama rupesi pitää fitnesskisoja. Ja kyllä ne oli aika pienet ne kisat, jotka silloin oli. Ja nyt on ne Pohjois-Euroopan suuret. Kyllä tätä on niin kuin läheltä joutunut seuraa tätä tämmöisten kasvuja. Tämä viikinkien MM-kisa, niin tämä olisi semmoinen, että sillä nyt vain olisi mahdollisuuksia. Näin.
No joo, mutta tämä on sellaista helppoa rahaa, että siellä istutaan sitten tärkeänä ja tehdään paperia ja näin päin pois. Että minusta nämä on ihan typeriä, mutta tämä nyt on henkilökohtainen mielipide. Niin kuin kaikki tässä nyt on henkilökohtaisia mielipiteitä ja siinä mielessä ihan tylsiä. No niin, elinvoimatyön toimenpiteet tiedoksi. No niin, kannanoton mukaan toteutetaan opasteet. Jaha, 10 pienhankintana. Hetkinen, nyt mä käsitin tämän väärin. Elinvoimatyöryhmän kannanoton mukaan toteutetaan opasteet opiskelijatyönä. Ostopalveluna kunnan omia viranhaltijoita hyväksi käyttää tarkka euromäärä selviä suunnitelman edetessä. Toteutetaan maiseman raivausta, muuta taajaman siistimistä sekä ilmeen parantamista elinvoimarahoista soveltuvin osin heti loput 2018 keväästä. Tästä nyt oli tästä ilmeestä, oli siellä esimerkiksi kansankäräjillä puhetta ja tämä nyt tähän liittyen sitten tuli. No tässä nyt onneksi, että hankitaan niin kuin täällä paikkakunnalla, ettei tätä viety nyt ulkopaikkakuntalaisille sitten. Tämä vähän tuppaa olemaan sille, että meillä nyt on semmoinen joku usko ja luottamus siihen, että omat kunnan yritykset ei pysty mihinkään, että kaikki vähän viiää, niin kuin, jos vaan mahdollista, niin ulkopuolisille. Tietysti siinä on näitä hankintapäätöksiä ja lainsäädäntöä sitten, että täytyy kilpailuttaa ja tämmöistä näin, mutta että mutta niin kuin toi Porvoon esimerkki osoitti, niin kyllä kunnalla on mahdollisuus, se vaan täytyy keksiä se mahdollisuus rajoittaa tätä kilpailua ja rakentaa sitten tätä omaa toimintaa. No niin, sitten on nämä lomituspalvelut maakuntauudistuksessa ja tässä nyt on lyhykäisesti, mikäli olen oikein ymmärtänyt, on kysymys, että on tahtotilaa ikään kuin hajottaa tämä nykyinen järjestelmä, joka on todettu hyväksi. Eli tässä lomituksessa niin on nyt saavutettu semmoinen tila, joka mikäli siis olen oikein tulkinut, on kaikkien osapuolien mukaan, jotka tähän osallistuvat, niin hyvä ja rakentava toiminta. Mutta nyt jostain syystä tätä haluttaisiin pilkkoa ja aloittaa taas alusta tämän rakentaminen. Ja tätä vastaan nyt sitten on tehty tällainen ehdotus, että lomituspalvelujen Sysmän paikallisyksikköä ei tule pilkkoa suunniteltujen maakuntarajojen mukaisesti, vaan tulee selvittää maakuntien välisen yhteistyön mahdollisuudet ja toteutusmallit jo maakuntauudistuksen valmisteluvaiheessa. Täällä on erinomaisen hyvin tässä päätöksessä otettu esiin, tulee ottaa huomioon asiakkaiden, MTK-yhdistysten edustajien näkökulma, maantieteelliset seikat, joiden perusteella nykyinen Sysmän paikallisyksikkö on muodostettu, tulee säilyttää se hyvä, mikä on edellisessä lomituspalvelualueiden yhdistämisessä saavutettu. Alueen rajoja on järkevämpää laajentaa kuin supistaa. Tavoitteena tulee olla edelleen palvelujen paikallisten vaihtelujen pienentäminen ja asiakkaiden yhdenvertaisuuden lisääminen. Myös rahoitus lomituspalveluihin on turvattava. Joo, ja mutta tässä nyt tietysti ollaan vähän isompien asioiden kanssa tulee kysymykseen just tämä maakuntauudistus ja sitten sote ja muut vastaavat päätökset, että näihin nyt ei tietysti, mä voin esittää niin kuin omia mielipiteitä asiasta, mutta että
ei oikein sitten ihan voida niin kuin sanoa, mitenkä sitä tehdään, mutta tämä nyt tämä, mitä tässä ehdotettiin, niin tämä saavutettu hyvä rakenne pitäisi säilyttää, niin tätä kyllä me kannatamme, tai minä kannatan siis. No sitten on näitä viranhaltijapäätöksiä. Täällä on lupa määräaikaisen luokanopettajan sijaisen palkkaamiseen. Tämä on 8.8.2.6. eli koko vuodeksi. Olisiko tämä se Juutilaisen paikka? Juutilainen lähti tuonne YK-hommiin. Lupa yhteispalvelupisteen palveluneuvojan palkkaamiseen. Lupa määräaikaiseen työsuhteeseen lomitushallintoon. No niin. Nämä on näitä päätöksiä, ne on hyväksytty. Hankintapäätös suunnittelupäällikön. Päätän, että Sysmän kunta hankkii valtuuston kokousten videoinnin Lauri Toivoselta 50€ koko syys-lokakuun 2018 kokoukseen asti. Toivosen tulee ilmoittaa katsojamäärä per kokous. Toivonen laskuttaa videoinnista kokousten jälkeen. No niin, tää on Late-kanavalla. Käykää siellä nyt katsomassa, niin saadaan niin kuin Latelle jatkopestiä tässä. Että mä kannatan kyllä tätä nuoren yrittäjän toimintaa. Jaha. Eikö täällä nyt sitten muita ollutkaan? Joo, ei täällä sitten oikein muita tässä kokouksessa käsiteltyjä ilmoitusasioita oli sitten. Kiinteistöluovutusilmoitukset. Jaha. No joo, tää on mulle pakko sanoa aika vieras alue sitten. Mitäs muut asiat? Toteaa, että osoitteessa Kaislakuja 5 sijaitseva entinen vanhainkodin navetta ei ole purettavien kiinteistöjen listalla. Aha, tää on se, missä on sitten noi Saksalan poikien autokorjaamo. Mikäli mä oon oikein ymmärtänyt. No, se on ihan hyvä, se jatkaa, se on hyvä korjaamo, mutta sinne vaan kaikki korjaamaan. Katsotaanpa sitten täällä on näitä hyvinvointivaliokunta oli tuossa, mutta sitten täällä ei olekaan nyt sitten. Täällä muissa asioissa täällä valtuuston kokouksessa. Joo, no tätähän mä käsittelinkin, että tässä nämä nyt sitten olikin tuossa nyt oli sen verran kysymystä, yhden kysymyksen vielä tässä otan esille. Katsotaanpa, jos tää löytyy tästä näin äkkiä. Se on kysymys täällä ympäristö valiokunnan tässä listassa. Ja siellähän on tilattu nyt taas Kastelli alkaa olla tiensä päässä, mutta tietojen mukaan Leikkiturva Oy kunnostustyö koskee päiväkodin leikkipihaa, sen laitteita maarakennuksineen. Eli tässä on kysymys nyt tässä leikkipuistosta ja tämä on semmoinen tilanne, jossa me Suomessa olemme ajautuneet ihan
järjettömään tilanteeseen. Että jos ajatellaan nyt, että meillä niin kuin joku leikkipuisto on niin tarkkaan säännelty ja sertifioitu niin kuin sen rakentajat, että kohta meillä on yksi rakentaja. Nyt meillä on 2 tai 3 näitä rakentajia, jotka voi koko Suomessa rakentaa leikkipuistoja. No sehän yksinkertaista ja tekee samankaltaiseksi näitä leikkipuistoja. Mä oon käynyt Venäjällä Svetogorskissa ja siellä on keskellä kaupunki on sellainen 0,5 kilometriä × 100 metriä sellainen puisto, jossa on vaikka minkälaista vempelettä. Ja siellä käytiin Virossa ja siellä jossain Tartossa esimerkiksi leikkipuistossa, niin ikinä nähnytkään sellaisia vempeleitä. Sama Liettuassa, jossain pienessä kylässä, vaikka minkälaista leikkipuistotavaraa. Ja kyllä, että se, niin kuin se kirjo erilaisissa, niin sehän rakentaa sitten niin kuin lapsen mieltä ja lapsen niin kuin sitä mahdollisuuksia ja oppimiskykyä ja tämmöisen niin kuin ympäristön käsittämiseen, oman kehon käyttämiseen eri tavoin, niin tähän niin kuin esimerkiksi sitten koulussa tämä uusi OPS rakentuu. Tämä lainsäädäntö ajaa ihan toiseen suuntaan, että meillä on sitten tosiaankin kohta monopoliasemassa yksi tai sitten duopoliasemassa, että on 2. Niin kuin meillä on ruokakauppa, että on S&K-kauppa, sen takia meillä on niin korkeat hinnat, että kun ne keskenään pitää niitä hintatasoa korkealla, niin tässä lähestytään vähän samaa Eli tässä on nyt kysymys siitä, että Kastelin leikkikalut nyt näyttää siinä pihalla olevan. Asiaton teinileikkiä joukko aiheuttanut vaurioita sekä laitteiden ikä aiheuttanut, että ne on siinä määrin kuluneita viallisia, että ne on korjaustoilla uusimille saatettava tiukat turvallisuusvaatimukset täyttäviksi. Ja nyt näitä turvallisuusvaatimuksia ei oikeasti niin kuin tavallaan pysty täyttämään muut kuin joku leikkiturva tai sitten tämä lapset vai mikä se oli se lappilainen systeemi. Ja tässä nyt sitten urakka 36 tonnia taas sitten sieltä tulee joku muu tekemään tän näin. Niin. Et kyllä. Siis tässä mä oon nyt eri mieltä kuitenkin, että mä oon sitä mieltä, että tässä jotenkin pitäisi kyetä sitten kiertää nämä säännöt ja nämä ja rakennuttaa se paikallisilla tekijöillä. Mutta siellä on sitten kaiken näköistä turvahiekkakerrosta ja muuta vastaavaa, että tottahan tämä nyt sitten tulee jonkun tonnin halvemmaksi tämä, kun otetaan joku tällainen tarjous. Ja tulee sitten nämä tavalliset. Joo. Mutta mä oon kyllä sitä mieltä toisaalta kyllä näistä asioista, että vähän niin kuin tämä Porvon esimerkki ja sitten Raaseporin esimerkki, joka että jos niin kuin esimerkiksi Attendo ei tee sitä, mitä on luvannut, niin sitten vaan sopimusrikkomus. Ja Porvoossa asetetaan sellaiset ehdot, joita saadaan sitten tätä omalle kunnalle, omaa kuntaa sitä työtä. Näitä kunnan pitäisi ohjata. No niin, tässä oli nyt kokonaisuudessa, jos katsotaan ja sanotaan aina, että me ei mitään ehdoteta, että mitä sitten tilalle. Nyt tässä mitä me ehdotamme on tällainen osuuskunnan perustaminen, jossa kunta toimisi primus moottorina, eli sellaisena potkijana takapäin. Ja mahdollisesti takaisin, että jos me mennään jotain omaa valuuttaa takaamaan, heitetään johonkin hankkeeseen, heitetään johonkin leikkikenttään, me heitetään niin kaikki 25 tonnia, se on 75 tonnia. No jos me heitettäisiin tähän osuuskuntaan 75 tonnia, niin sillä jo saataisiin varmasti niin kuin toimintaa käyntiin. Tämä on niin kuin semmoinen, jota mä nyt tässä niin kuin sanoisin, että kannattaisi pohtia aika tarkkaan. Tämä vanhan kodin käyttö, sinne osuuskunnan perustaminen, siellä olisi tuottajat, palveluntarjoajat ja niin edelleen. Pystyisi yhteistyössä tekemään ja rakentamaan siitä toimivan yksikön. Se on sitten mahdollisuus myös tässä näissä matkailussa. Tulisi lisää sitä rajusti sitä, tai jonkin verran ainakin mahdollisuuksia majoittaa vieraita.
ja rakentaa sitten tapahtumia talveen, syksyyn, kevääseen, kesään. Et joka vuoden aikana meillä olisi tämä mahdollisuus rakentaa näitä erilaisia tapahtumia. Jos tuntuu siltä, että ei keksi mitä tapahtumia voi, niin tulkaa multa kysyä. Mä keksin niitä tapahtumia, mutta tapahtumia kyllä sitten, että se ei ole mikään vaikeus. Jonkin verran osaan kyllä varmaan olla siellä mukanakin tapahtumien rakentamisessa. Toinen oli sitten tämä Viikinkien maailmanmestaruuskilpailu, että se olisi sellainen kansainvälinen, että 10-20 vuoden päästä meidän suhteellisella varmuudella nykykäsityksen mukaan olisi aika isot kisat tässä näin. Mutta jos ei nyt sitten... Mutta niin kuin sanoin, niin tämä on helpompi tie tälle, että annetaan muiden tehdä, istutaan kokouksissa, kirjoitellaan papereita ja haetaan sitten rahat jostain tuolta. Ja eikä me saatu ihan hyvä soki, mutta mitä me haluamme? Haluammeko sitten jatkossa pitkällä aikavälillä tuloksia vai sitten vaan se 80 tonnia kerralla? Nämä on niin kuin niitä kysymyksiä, joiden kohdalla pitäisi sitten kysymyksiä esitellä. Näin. No tämmöisiä ajatuksia tuli nyt tällä kertaa. Ja tuossa kävin vierojalla ja kerroin jutun, luin tuolla, oli jossain, mä muistan missään, jotain mä olin odottamassa jossain. Ja siellä oli tämmönen kuin Seiska-lehti. Se on sitten aina vitsejä, se oli tällä vitsiko, että mitä Kärpänen sanoi, kun oli hevosen suussa? Nyt olen turvassa. Jooni Hieroja, tai kunnon Hieroja, hänen 9-vuotias tytär just eilen tämän saman vitsin esittämään. Ollaan samalla tasolla, että naurattaa ihan helkkaristi tämä vitsi. Mutta tämä niin kuvastaa kyllä tätä, että me ollaan niin niitä kärpäsiä ja sitten me saadaan se 80 tonnia, ollaan turvassa. Ja pitkällä aikavälillä niin kuin näyttää kyllä se turpa ihan toiselta, tai turpa niin vähän toisella tavalla. Sen takia tämä niin kuin minun rupesi naurattaa, että tämä ei ole, niin kuin, en mä tiedä mikä siinä muissa, niin onhan se ihan kiva sanaleikki. No niin, siinä oli sitten seuraava juttu, oli siinä semmoinen, että mitä teki pierukilpailun maailmanmestari heti kisan jälkeen. Tuuletti. No joo, sekin on ihan hyvä, että kuvastelee näitä kokouksia ja muita vastaavia, että kyllä se joskus joutuu vähän niin kuin tuulettelemaan, että se vanhojen ajatusten ja muiden vastaavien niin kuin semmoinen ikään kuin sumu siitä hälpinää ja näkee vähän kauemmas. Että kyllä näissä vitseissä, niin kuin sillä vaikka ne tuntuu, että ne on vähän niin kuin typeriä ja tyhmiä, niin sitten kun tarkemmin ajattelee, niin onhan niissä niinku semmoista ihan ajatusta mukana. No niin, tämmöistä tuli tänään mieleen, pitkä juttu. Katsotaan, saadaanko YouTubeen menemään. Ja tämän numero oli nyt 7, nyt mä rupean panemaan oikein mieleen, että mikä numero. Karevisio numero 7. No niin, hyvää syksyn jatkoa.